mikä sulla oli ongelma? Mitä? Mikä onko ongelma, jos ajaa vittu 20 ja joku ajaa ohi, niin täytyy painaa se jälke torveen. Mä lähdin kiihdyttämään vasta liikennevaloissa. Vittu sä, vittu kiihdyttää, vittu tommosen, vittu matala auto. Ois et sä saatana pysty ajan, niin pääs toiseen ohi. Kuvannut video. Oletko ihan vittu vattipää? Häh? Kierrän nyt vittu johonkin. Moro. Ihan oikeet, kier vittu nyt. Äläkä ikinä aja saatana ohi tästä enää. Tai muuten. Oikeesti. Jos sä olet vammanen, niin voi, älä aja ikin ohi tästä. Aikunen mies. Älä aja ohi tästä ikin, jos sun käy vittu tommonen vittu ohittelu noin vittusten hermohon. En mä tiedä kummalta sä oon mennyt ohittelu hermoihin. Jos sä voisit... Tuu paina jarru! Satana tootti tää! Vittu! Oi vittu, kun koko työpäivä aja kattu asfalttihommista tommost satana homo! Niin sit tulee vielä vittu työpäivän jälkeen! Kuvaatko se videolla?